No niin, tervetuloa tähän Veijareiden toisen nelostivaripelejä. Ensimmäisessä pelissähän Veijari koetti rangon 11-1, mikä oli huikeata historiaa Veijareissa. Mutta toisi tämä videorekording vähän mennä pieleen siinä, mutta hyvä, että saadaan tämä toinen peli sitten tähän ainakin videolle. Alkukaudesta vähän nämä videointihommatkin on vähän haastavia näköjään, mutta eiköhän se tästä pikkuhiljaa onnistu. Nyt tässä pelissä pelataankin sitten Mallostaria vastaan, mikä edustaa tässä sinisessä paidassa heidän joukkuetta. Ja Veijari pelaa sitten näissä valkoisissa. Katsotaan miten käy. Ja Järä siellä on hirmukunnassa maalilla. Tahtoa on enemmän kuin Mount Everestin huipulla. Mallostarilla näyttää olevan aika paljon pelaajia. Mutta on niitä Repeijärjelläkin riittävästi. No niin, peli pääsee tästä pikkuhiljaa käyttöön. Santari, kävikö pahasti? Okei. Mari. Kohta on minuutti pelattu ja tilanne 0-0. Peli oli poikki. Veijarille vapaa lyönti. Siinä oli vastustaja mukamassa tehdä maalin, mutta pelaili ihan miten sattuu. Thank you.
taas meni laidat nurkkiin.